tässä. Mutta mikä mun oma mielipide tuohon ydinvoimaan tulee, niin se on tällä hetkellä semmoinen varovaisen myönteinen. Et mun mielestä oikeastaan tällä hetkellä, että se on ainut tapa, millä me pystytään nyt varmistamaan se, että meidän teollisuudella pysyy vielä kilpailuvaltit jonkunnäköisenä versus muu Eurooppa. Sähkön hinta, ajatellaan kotitalouksia, mun mielestä maksetaan nyt jo ihan tarpeeksi siitä sähköstä. Et totta kai koko ajan pitää miettiä muita vaihtoehtoja, tutkia, kehittää, että ehkä joku kaunis päivä me voidaan ottaa sitten se Olkiluodonkin töpseli irti. Mutta siihen asti, kunnes keksitään se joku yhtä kustannustehokas ja kuitenkin vähemmän ympäristöä rasittava kuin esimerkiksi hiilivoima, niin kauan mun mielestä meidän pitää mennä näillä. Mainituksi, että tuulivoima lisää työllisyyttä, sitä se varmasti lisäisi, jos lähdettäisiin vaihtamaan tuulivoimaa. Esimerkiksi tällä hetkellä meillä on 118 tuulivoimalaa, tämä oli vuoden 2010 loppuun mennessä. Ja jos me haluttaisiin korvata ydinvoima, otetaan nyt vaikka tuulivoimalla, niin se tarkoittaisi käytännössä, että meillä tässä olla pikkusen reilu 2000 tuulivoimalaa. Saatikaan sitten, kun Olkiluoto 3 joku kaunis päivä saadaan valmiiksi, niin se vastaa yksinään 1300 tuulivoimalaa. Eli siinä ruvetaan puhumaan yli 3000 tuulivoimalasta, ja siinä kohti meillä kyllä valitettavasti niin loppuu lääni kesken. Vaikka iso maa ollaan, niin siinä kohti tilaa ei riitä. Sitten tietenkin puhutaan, että okei, mennään merelle. Mennään vaan. Ihan hyvä vaihtoehto, mutta ennen kuin lähdetään hirveästi rakentamaan merelle, niin kannattaisi varmaan ottaa se asia huomioon, että missään muualla maailmassa niin ei ole vielä rakennettu tuulivoimaloita sellaiseen mereen, joka jäätyy talvella. Jos ajatellaan nyt vaikka 2 viimeistä talvea, niin siellä on ollut aika ääriolosuhteet. Että totta kai rakennetaan sinne testivoimalla, katsotaan miten ne pärjää niissä olosuhteissa ja sitten ehkä pystytään hyödyntämään sitä vähän enemmän. Sitten mitä tulee näihin muihin vaihtoehtoihin, ja mun mielestä ylipäätään koko energiantuotto, niin se on sellainen niin kuin toimiva paketti erilaisia vaihtoehtoja. Siellä on tuulivoimaa, siellä on aurinkovoimaa, mahdollisesti geotermistä voimaa, mitä meillä oikeastaan tällä hetkellä ei harrasta muuten kuin ihan sekundäärisesti maalämmön kautta. Ja ajatellaan esimerkiksi Ruotsissa, niin siellä on Lundin taajama, jossa niin noin 40% muistaakseni energian tai lämmön saannista, niin tehdään sitten tuon geotermisen energian kautta, ja siellä on kuitenkin 76 000 ihmistä sillä alueella. Että siinä on varmasti semmoisia, mitä meillä voidaan tutkia lisää. Mutta joka tapauksessa sähköä tullaan tarvitsemaan tulevaisuudessa reilusti lisää. Otetaan taas, kun lähdettiin tuosta Ruotsista puhumaan, niin otetaan sieltä esimerkkinä, jos kaikki ruotsalaiset nyt yhtäkkiä veisi ne vanhat Volvonsa pajalle ja ottaisi sähkösaapit tilalle, niin siihen tarvittaisiin 1 ydinvoimalan verran sähköä, että ne saataisiin pidettyä nämä autot liikenteessä.